Moikka vaan kaikille. Tää video on meidän 20 tilan spessu ja tää on tehty yhteistyössä tämän kiven kanssa. Tää on tehty siksi sen kanssa yhteistyössä, koska mä oon kaikkeen kolin kivien kanssa. Niin. Koska mä kävelen aika monen kiven päältä tällä hetkellä. Jonkun varmaan ehkä voi luulla, että se meidän koiraspessu oli se 20 tilan spesiaali. No ei meillä silloin edes ollut vielä 20 tilaa ja täynnä. Niin. Se oli vähän semmonen, jos näkyy saida. Mut. Ja siitähän tulee lisää varmaan mitään. Joo, siitä tulee lisääkin. Kukaan aika päästään edes pois täältä kolilta. Onko sulla ollut kiva? On mulla ihan kivaa täällä ollut. Oliko hienot maisemat? Joo. Ne oli ihan. Mä en nyt videolla niitä ehitä varmaan näyttää. Joo, oli niin paljon porukkaa siellä maisemapaikassa, että sieltä oli hankala kuvata. Niin. Se voi lopettaa. Tää video oli tässä. Tilatkaa kanavaa ja tykkäätkää videosta, niin joskus tulee lisää näistä spesiaalivideoita.